Susanna ja Vesa. Heidät mä auttaisin kaksiosta omaan taloon. Laura niin tykkää eläimistä. Hänelle mä ostaisin matkan Pupusaarelle. Se on Japanissa. Laura näytti sen tietokoneesta. Hei, mä maksoin sun opintolainas. Mun sisko Airi. Ostaisin Airille ja Pekalle sellaisen golfauton. Sillä ne pääsis mökillä rantasaunaan, vaikka Airin jalat menis huonompaan kuntoon. Jos voittaisin lotossa, auttaisin perhettä. Lotta, mitä sinä tekisit?